No se leijailee tuot, leijailee tuot. Mitä räjähtää? Niin nyt. Voi vit. Mikä se on? Ei se oo. Niin, mitä akselia? Kaksena. Akseli on täällä. Joo, no mä otan siihen. Tämä saa yhdessä. Älä, mä otan vielä yhden. Mä vedän kuukin. No niin. Nyt vit, pelakko. Ei tää on niin. Älä, kut. Se oli kyllä lähellä. Voi vittu. Voi vittu. Seuraava sotin voisi tota Bartenerillä. No, että on. Meillä on kyllä niin mahtava liidi, ettei ne voi voittaa kyllä, että nää. Ja nyt on aivan mahdoton. Pikkusen jonkun tomahawkki tuli lähelle. Kuka heitti aggressiin? Varmaan. Sitten jättä vielä. Voi vitu ruukkari, tuu vielä selkää. Tai sitten mennään vaan pelaa södöltä jälkeen. Oh, ui! Ui. Hittasitko sä? Joo. Ui. Oh, nice. Paljon tossa oli ota makata. Oho. Hei, jättäkää tolle Anisik. Tää mikki oli muuten, mut hei. Jättäkää tolle sotille like ja meikäläinen Sveety ja te hei, munkin sotille like. Mä oon kuningas. Mä oon kuningas. Meikäläinen Sveety, peace out. Mä olin kuningas. Mä en tullut.